La. No niin, morva kaikille meikäläisten mehdi jälteen. Tervetuloa seuraamaan Skyverse ja Maanon kanssa. Miau. Ja tota... Ja. Hieno aloitus. On ihan vitu hyvä tää OBS vähän pelleili. Mut jos tota... Mun katsojat ja ehkä sun katsojat ihmettelee, että mä hänen kuulostaa tältä, niin mä oon kipeä. Niin, mä pakotin sen kuvaa. Niin. Et kiittäkää nyt deltaa, että sä saatte videon. Niin. Onks sulla asetta? Joo, mulla puumiekka. Mulla on sulle timanttijaksi. Hui vitsi. Tossa on Ender Pearl, päästään keskiin. Mä oon aina halunnut Ender Pearl. Niin tota, mä oon kipeä, siksi ei tullu tota videoa niinku vähän aikaa. Varo niitä zombieitä. Koska mä en pystynyt kuvaamaan. Mä oon kipeä. Monta EP:t sulla on vielä? Mulla on yksi. Mulla on vielä kaksi. Vähän. Mulla on kaksi. Mulla on kolme. Mä oon aina vähän rikkaampi kuin se. Niin. Ja sit se on vähän epäaktiivisempaa. Mun äänikin on ollut poissa, ettei oo kovin kivaa. Ihan loistavaa. Koska mä olin mökillä ja vilustuin, koska vesi oli kuulunut. Sinne tippui joku jonne ja mä huomasin, että mitään missä äänet ei toimi. Eikö toimii nämä hiljaisuudet? Mua koittaa tappaa vai nää tyypit. Takaa mä laitan rauhassa mun iron pöksyt päälle. Joo. Hei, kuinka moni muuten pelaa Pokemon Go? Tämä on kaikki. Pitäisikö mun... Pitäisikö sä matkustaa Kauklahteen ja tulee mun kaa kuvasta? Joo, kannattaa tää. Kerran siinä asu, missä saa sen. Mitä sitten? Mä en ketä kahvea, jos joku tulee ovelle. Niin, niin tota... Kertokaa, missä tiimissä olette. Mä oon nyt tällä hetkellä Valorissa, mutta mä vituttaa kaikki mun friendit. Myös mieltä, onko siinä Instix keltaisessa tiimissä. Mm. Onko se nyt reilu? No ei. Mut hei, mä ehkä pystyn vaihtamaan siihen keltaisessa. Ui. Jotenkin nyt sen supportin kautta. Onko sulla Bobi? Ei. Mulla on 5 arra. Mulla on 8. Ei oo kivaa, kun ääni on pois. Oli kurta. Mennäänkö mä aina tonne Enderpearlille tapetaan noin? Ender Pearl ja Unstable. Mä oon niin monesti tappanut, että mitään. Aa. Onks se oikein hardcore mode on? No mä pähentin sinne vähän teidän teet. Etä... No mä oon just hakenut. Hostelen salas. Sä et edes osaa heittää teidän. Aika noobi. Nyt se osuu. Noni, kato. Ets. Molemmat tippu. Etsi puntsi. Kato, me voitettiin! Oho, me voitettiin, no. Kuotamme toinen putkeen. Ok, järä. No, kun tää on vaan 3 minuuttia, niin ei oo oikein motii. Ja kaikki haluu nähdä, kun Delta rektaa ja Mano... ja... Mano on kipeä. Joo. Mut joo. No niin, ja me ollaan takaisin toisen pelin parissa, elikkä... Ollaanko? No, laaksena. Rip-merkki. Joo, elikkä, onks mulla vielä keksejä? Ei, ei perse. Joo. Keksejä. Mulla oli keksejä, mä oon seinä. Mäkin. Mä saisin isoja keksejä. Mulla oli suolakeksejä, ootas. Ne piti ottaa silloin mökille mukaan. Tietenkinhän niitä pitää aina varmistaa, että ne on tota hyvässä kunnossa. Sitten ne katos. Mä en tiedä minne. Oli mun pöytä. Mut munatettiin. Lensiks alas? Joo. Oi muna. Ymmärsitte se läpän. Chica, jos joku tulee. Mut joo, mä kyllä lopetan tän videon tähän, koska... Kukaan ei jaksa kattoo, kun Delta tulee mulla rantuu vähän kohta tähän mun itteeni. Tähän mun itteeni.